Mutta aika poikkeuksellista. Nyt ei tarvitse sanoa ollenkaan, että hyvät sisaret ja veljet, vaan hyvät veljet ja avekit. Mutta siitä huolimatta sisar Kaarinahan tämän vuosipäivien vieton viime vuonna aloitti ja mä ymmärsin, että tapa on semmoinen, että tämä voi tehdä semmoiseksi niin kuin presidentti haluaa. Että tänä vuonna sitten kokeillaan tällä lailla. Tämähän on merkittävä sali, jossa me ollaan. Tämän nimenantaja on kirjoittanut semmoisen teoksen kuin Kumpujen yöstä 3 osaa. Me ollaan kaikki sitä ikäluokkaa, että varmaan ajatus on, että jokainen antaa sitten avekilleen täältä yhden ruusun. Ja aloittivat tämän punaisten ruusujen jutun, mutta Ranskan kommunistinen puolue sanoi, että nämä kaikki perustuu siihen, että vuonna 1856 oli New Yorkissa vaatetustehtaan lakko ja sen muistoksi tätä vietetään. Sen jälkeen, kun Neuvostoliitto on hajonnut, niin ne on tunnustanut, että he keksi koko tarinan sen vuoksi, että Neuvostoliitto yritti omia tämän naistenpäivän itselleen, vaikka se ei heitä. Siitä tulikin. Viedäänkö tämä uhka tuonne mennessä? Mä voin miettiä sen, joo. Mä sanoin eilen sanoa tähän. Puoli tuntia aina yrittänyt. Se on aika kova. Sitä nyt se asiassa tiedä, miten sanoit, että tämä oli säädös siinä on isot jo. Rotaariveljet ja arvoisat avekit. Tämä meidän presidenttimme pyysi, että jos minä tässä vaiheessa jotakin sanoisin ja otsikoksi hän antoi klubin alkuajoon. Ja kyllähän minä toki ne alkuajat olen kokenut ja aika paljon muista ja sitten on aika paljon sellaista materiaalia, josta voi tarkistaa, jos muisti alkaa sitten pettää. Rotaarin sisältö ei ole teoriaa. Se on elämää, dynaamista toimintaa. Sen yhtenä peruskivenä on ystävyys, toisena palvelualttius, halu auttaa. Ystävyys luo ilmapiirin, jossa meidän on helppo toimia, jossa parhaiten löydämme ne kohteet, missä apua tarvitaan. Ja keksimme keinot, miten palvella. Niin miten, hän kysyi ja vastasi. Me palvelemme jäseninä klubiamme, kaupunkimme asukkaina yhteiskuntaamme, ammattimiehinä lähimmäisiä, suomalaisina maatamme ja ihmisinä ihmiskuntaa. No niin, tässä eräitä mietteitä näitä alkuajoita. Kiitoksia tarkkaan laitoksesta. Sitä mä ihmettelin, mihin se rapujuhlaperinne on läpi. Eli Jorma pitää semmoisen oman pohdintapuheenvuoronsa siitä, että mitenkä me tässä muuttuvassa maailmassa oikein tämmöiselle Rotary-klubille, että meillä oikein käy. Ole hyvä. Eli presidentti, arvon avekit ja hyvät Rotary-veljet.
aika haastavaa käyttää puheenvuoroa tuolla Sulo-puheenvuoron jälkeen. Se oli niin elävä ja sillä tavalla, että ihan voitaisiin oltu siinä hetkessä. Sopinut istu sinulle. Minä olen niin vaikea vuori. Mä en ole sivistynyt. Saavat tässä seurakunnassa puhua. Ei hyvä, ja varsinkin kun teillä on. Mitään hienoa. Hienoa paikka. Piano on kuulemma viritetty 2 kuukautta sitten. Eli oikein mukavaa iltaa meidän puolestamme. Minä olen Juha Ahvenainen, soitan viulua, ja Eija Honkanen soittaa kanssa myös viulua.